Taalerilta kolmannen kvartaalin numerot. Absoluuttisesti oikeinkin hyvä tulos ton Ficolon exitin vetämänä. Miten itse näit tämän kolmannen kvartaalin? No kyllä tämä oli hyvä vuosineljännes. Tietysti sitä avitti tämä Ficolon myynti, mutta tosi paljon hyvää tekemistä ja oikeaan suuntaan myöskin nuo jatkuvat tuotot. Että kaiken kaikkiaan tosi tyytyväinen. Garantia ainakin omiin silmiin, jos katsotaan niin operatiivista tekemistä, niin Garantian suoritus oli kaikin puolin oikein hyvä. Ja ehkä se, mikä pisti eniten silmään tuo erinomaisen vakuutustekninen suoritukseksi, oli totta kai tuo kasvu. Me odotettiin, että tämä asuntomarkkinan hiipuminen olisi lyönyt jo enemmän sinne läpi, mutta se jatkoi oikeinkin reipasta kasvua. Niin avaako vähän tätä dynamiikkaa siellä, että mistä tämä kasvu vielä, miten tämä jatkuu näin hyvänä tämä kasvu vielä? Niin, no tietysti voi lähteä siitä, että Garantian tuotteille on tarvetta, että silloin yleensä kun asiakkaat haluavat jotain, niin ne myöskin hankkivat sen. Mutta ehkä siinä on se pohjalla tämä tarve, ja sitten ehkä me koetaan se, että varmasti myöskin asiakkaat ehtii tutustumaan näihin tuotteisiin paremmin, kun vähän rauhoittuu, ja se ehkä näkyy tässä nytten. Mutta totta kai se on tämmöisen hyvän jalkatyön tulos, jota on tehty jo aiemmin. Että se varmasti selittää sitä maksutulon tai preemiomyyntien lisäystä. Miten sitten nuo Garantian sijoitustuotot? Se oli ja jos mä oikein katsoin, niin muutamat kollegatkin oli odottanut, että siellä tulisi ihan rumastikin niin kuin laajan tuloksen kautta nämä, kun kaikki omaisuusarvot on tullut kautta linjan rajusti alas, mutta teillä oli niin kuin sijoitustuotot laajassa tuloksessakin niin kuin nollan tuntumassa käytännössä. Ja avaako tätä, että miten te onnistuitte suojelemaan noinkin hyvin pääomaa? Se on ehkä oikea kysymysmuotoilu. Joo, no se on kyllä, tietysti siitä voi olla erittäin tyytyväinen. Toki pitää muistaa, että se toinen vuosineljännes oli todella heikko. Eli silloin varsinkin nämä investment grade bondit petti, eli spreadit laajeni niin paljon, että me otettiin siinä aika paljon tappiota. Muuten, niin jos katsoo sitä salkun koostumusta, niin se on hyvin defensiivinen, se on lähemmäs 90% korkosijoituksia, erittäin lyhyt duraatio, eli nyt itse asiassa se on alle 3 vuotta, niin sen koron vaikutus on aika pieni, että se on enemmän sitten, miten nämä luottospreadit elää. Ja kolmannekseen, niin meillä on myös USA-dollaripohjaisia sijoituksia siellä, niin ehkä niiden niin kuin vaikutus, joskaan se ei sinänsä varmasti ne spreadit kasvaneet, niin ei ne myöskään huonontuneet, mutta sitten sen dollarivaikutus vaikutti positiivisesti. Mutta siinä laajassa tuloksessa tosiaan niin kolmannes vuosineljännes oli +-0 ja sitten se raportoitu oli +1,1 miljoonaa. Että sinänsä hyvä tulos ja kuvaa ehkä just sitä, mitä me on haluttu tuolta salkulta nyt tässä markkinatilanteessa. Sitten yksi raportin tärkeimpiä asioita, minkä te eilen jo toki julkaisitte, oli tämä kauan odotettu SolarWind 3-rahaston lanseeraus. Tämä nyt ei varsinaisesti yllätys ollut, kun siitä on jo useampi vuosi puhuttu, mutta nyt vihdoin lanseerasitte sen, sanotte, että 700 miljoonaa se tavoite, se oli, tai noin kaksinkertainen, vanhan ei työlukuna 700, ja se on se, mitä kanssa olitte aikaisemmin puhunut, mutta se minkä te avasitte nyt vähän tarkemmin, eli tämä hankesalkku. Eli te olette rakentanut sinne jo pidemmän aikaa tämmöistä hankesalkkoa, ja sitten sen hankesalkun tarkoitus on ilmeisesti helpottaa sitä uusmyyntiä ja toisaalta nopeuttaa sitä ylösajoa. No voiko se kertoa vähän lisää tästä hankesalkun dynamiikasta, mitä sinne on tehty ja miten se vaikuttaa siihen rahastoon? Joo, no totta kai kun uusi rahasto perinteisesti laitetaan pystyyn, niin silloinhan salkunhoitajat lähtee etsimään kohteita. No tässä tapauksessa niin me on ennakoivasti rakennettu sinne hankekehityssalkkua, jotta sijoittajat tietää jo hyvin, mihin projekteihin ollaan menossa. Se ei välttämättä kata koko sitä sijoitustarvetta, mutta se luo sen pohjan sille, että nähdään, mihin sijoitetaan. Ja tätä on tehty reilusti yli vuoden. Se on erittäin tärkeä asia, että me on tehty sitä. Totta kai nyt näin jälkeenpäin se näyttää vieläkin fiksummalta, koska tämän Ukrainan sodan myötä niin tietysti tarve uusiutuvaan on kasvanut ja sitä kautta tietysti kysyntä näissä. Mutta se on ollut se niin kuin ajatus, että rakennetaan sitä tavallaan putkea sinne, jotta meillä on jo kiinnitysprojekteihin, joita me lähdetään sitten loppukädessä rakentamaan. Siellä on nyt siis 17 projektia siinä salkussa ja sen niin kuin rakennusta jatketaan tässä aina siihen, kunnes se sitten tavallaan se rahasto aloittaa toimintansa. Niin ja toihan luonnollisesti toi kaikki aikahan nopeuttaa sitä rahaston ylösajoa, että se on tavallaan tehtyä työtä jo siinä mielessä. Muuten ne hankkeet olisi pitänyt lähteä keräämään sitten myöhemmässä vaiheessa. Kyllä, tai sitten nostaa valmiit hankkeita markkinoilta kalliimpaan hintaan. Että siinä on myöskin tämmöinen dynamiikka. Niin.
Sitten kysynnästä. Te olette tehnyt totta kai niin kuin tämmöistä etukäteismarkkinointia tuossa jo kulisseissa jonkin aikaakin. Varmaan vähän kaksijakoinen markkinointi. Toisaalta tämä epävarmuus taloudessa pääomamarkkinoilla, niin me ainakin nähdään selvästi monille teidän verrokeille, että uusmyynti on hidastunut ja sijoittajat on entistä varovaisempia tekemään sitoumuksia. No samaan aikaan te toimitte ehkä siinä kaikkein houkuttelevissa segmentissä, taas niin puhutaan uusiutuvasta energiasta, mihin on selkeää tarvetta nostaa allokaatiota, allokoida pääomia. Niin miten sä näet tämän rahaston kysynnän tällä hetkellä, mikä fiilis sulla on siitä? No mun mielestä siinä pitäisi olla hyvä kysyntä. Siis osittain just sen takia, että me on tehty se hankekehitysportfolio sinne, mutta sitten toisaalta tämä tarve. Että jos nyt koskaan tarvitaan uusiutuvaa energiaa, se on nyt. Sitten on tämä energiariippumattomuus, jota tässä ajetaan, niin kyllä ainakin mulla on itselläni hyvin positiiviset odotukset tähän, mutta lopulta sijoittajathan niin kuin päättää sen. Mutta tosiaan ajatushan on se, että sehän kun on tämmöinen pääomarahasto, niin siinä tapahtuu useita näitä sulkeutumisia, ja se ensimmäinen sulkeutuminen olisi sitten alkuvuonna ensi vuonna. Että sehän ei niin kuin siihen pääty, vaan sitten tavallaan joillakin sijoittajillahan saattaa mennä se päätösprosessi saattaa olla hyvinkin pitkät, koska tehdään tämmöisiä aika syväluotaavia due diligence-prosesseja. Mutta se me tiedetään, ja sen takia me on myöskin etupeltoon tavallaan kontaktoitu sijoittajia. Mutta yleensä se menee niin, että sitten kun se on lanseerattu, sitten kun se materiaali julkistetaan, sitten vasta alkaa se virallinen tavallaan due diligence. Miten sitten, hei, te mainitsitte myös tuossa, että rahastoon on tarkoitus luoda tämmöisiä kanssasijoitusmahdollisuuksia, niin luulisin, että monille osakkeenomistajille se kanssasijoittaminen tarkoittaa vähän eri, mitä se tarkoittaa perinteisessä pääomasijoituskentässä. Yleensä Taalerihan on tehty kanssasijoitusrahastoja, minkä kautta sitten tullaan mukaan, ja Taaleri saa niistä palkkiota. Tässä viimeisessä Aurinko tuli kakkosessa, niin siinähän oli tämä Tuuli nelosrahasto, oli tämmöinen vähän niin kuin kanssasijoitusrahasto, mutta avaatko tätä kanssasijoitusdynamiikkaa tämän SolarWind 3 osalta vielä? Joo. Mitä niin kuin osakkeenomistajan pitäisi ajatella siitä? Joo, no ehkä just se perinteiset kanssasijoitukset Taalerissahan on ollut se, että Taaleri on sijoittanut, sitten on kerätty siihen sijoittajilta rahaa ja tehty sijoitus. Ja nyt kun puhutaan kanssasijoituksesta SolarWind 3, niin tämä on enemmän sitä Tier 1, eli näiden oikein suurten instituutioiden tavallaan englanniksi on co-investments. Ja jotkut sijoittajat jopa vaatii, että jotta ne tulisi sun rahastoon, niiden pitää saada tehdä kanssasijoituksia. Mutta tässä tapauksessa kanssasijoitus tarkoittaa sen, että ne on mukana rahastossa sijoittajina. Ja sitten jos rahastolle joku projekti on liian suuri, niin silloin luodaan mahdollisuus kanssasijoittamiselle. Eli tulee nämä sijoittajat, jotka haluaa kanssasijoittamista, tulee mukaan jakamaan riskiä. Eli sijoittaa suoraan itse siihen kohteeseen. Eli se tässä erona siihen meidän vanhaan tavallaan, miten on totuttu Taalerin kanssa, kun puhutaan kanssasijoittamisesta, niin siellä isossa instituutiokentässä kanssasijoittaminen tarkoittaa nimenomaan sitä, että sijoitetaan rahastoon, mutta sitten myös yksittäisiin sijoituksiin osallistutaan suoraan omasta taseesta. Just näin. Ja selvyyden vuoksi nämä on semmoisia, nämä kanssasijoitukset, mistä te ette saa palkkiota, nämä on enemmänkin niin kuin kuuluu osana siinä myyntiprosessia tarjota näitä mahdollisuuksia isoille sijoittajille. Kyllä, me ei saada palkkiota siitä kanssasijoittamisesta, mutta sitten taas toisaalta, niin meillä on kaksi niin kuin hyötyä tästä. Toinen on tietysti, että me saadaan semmoisia sijoittajia mukaan, jotka vaatii kanssasijoituksia, mutta sitten toisaalta me voidaan sitä salkun hajautusta, jos me katsotaan niin kuin sitä SolarWind 3 salkkua, niin me voidaan mitigoida riskikeskittymiä sille, että kaikissa projekteissa me ei oteta koko se riski sinne rahastoon, vaan me jaetaan se kanssasijoittajien kanssa. Niin se antaa taas meille tavallaan suuremman tämmöisen mahdollisen kentän, missä me voidaan toimia. Sitten noista tuottopalkkioista. Te sanoitte raportissa, että tämä vanhojen tuulirahastojen tuottopalkkiopotentiaali on noussut ja te arvioitte sitä uudestaan. Jos voit sitä vähän avata ja siihen perään, jos voit vielä jatkaa, toi Aurinkotuuli 1, eli SolarWind 1 rahasto, mikä oli te ensimmäinen tätä tuoteperhettä, niin sehän on jo jonkin ikäinen ja siinäkin varmasti jossain vaiheessa aletaan lähestymään irtaantumisvaihetta kuitenkin. Niin voit sä vähän avata sitä, että koska se irtaantumisikkuna voisi olla ja miltä sen tuottopalkkiopotentiaali näyttää tässä vaiheessa rahastoelinkaarta? Joo, no jos mennään siihen, tähän Tuuli 2-rahastoon, niin viime vuonnahan me kirjattiin 5 miljoonaa euroa tuottosidonnaista palkkiota siitä rahastosta, ja sitten me todettiin, että me Q4 tänä vuonna palataan asiaan, ja tosiaan nyt on tarkoitus, että tässä kvartaalissa sitten me arvioidaan uudelleen se tuottopalkkio, joka on siinä, ja siihen me sitten palataan, ja tämä liittyy siihen, mutta me nähdään, niin kuin, että kun ajatellaan, että vaikka korot on noussut, niin että siinä on kuitenkin
se voisi liikkua ylöspäin. Sitten tulee tämä aurinkotuuli 1 tai SolarWind 1, siinä me tehtiin tämä jälleenrahoitus Serbiassa olevalle Sibuk-nimiselle tuulipuistolle. Ja tietysti näissä, kun me tehdään näitä jälleenrahoituksia, niin ideanahan on ajaa sitä tuottoa ylöspäin. Se on vain yksittäinen projekti monen muun joukossa siinä salkussa. Ja se irtautuminen on se niin kuin joidenkin vuosien päässä vielä, että se ei kyllä ole vielä ihan kypsä. Mikä se tarkallinen ajankohta on, niin se jää nyt sitten nähtäväksi, mutta ei se ole niin kuin ei mahdollisesti sitäkään seuraavana vuonna, vaan se menee mahdollisesti pidemmällä. Mutta siihen palataan tavallaan sitten, kun ne valmistelut siihen ruvetaan tekemään. Ja niistä tuottopalkkiopotentiaaleista, niin me ei niitä kyllä ole kommentoitu, eikä tulla oikeastaan kommentoimaankaan, ennen kuin se on aiheellista puhua siitä moninaisista eri syistä, mutta pitää tietysti muistaa, että tuo markkinakin liikkuu. Ja se, minkä sä tänään sanot, kun sulla on tosi pitkäaikainen tämmöinen pääoma, niin ei se ole kiva sitten jälkeenpäin tulla korjaamaan sitä alas myöskään. Just näin. Salkun siivouksesta sitten. Teillä te olette jatkanut siivoamista, toi Ficolla oli totta kai iso irtaantuminen, olette jotain pienempää sälää siivonnut sieltä, mutta nyt tämä markkinatilanne on muuttunut tosi paljon. Tässä tämä on heikentynyt. Te alun perin sanoitte, että strategiakauden loppuun mennessä niin valtaosa salkusta olisi siivottu. Siihen on nyt reilu vuoden päivät aikaa. Pidätkö sitä edelleen realistisena? Teillä on kuitenkin aika paljon tavaraa ja niin kuin sanoin, tämä markkinatilanne varmasti hidastaa sitä. Niin kuin, että onko pajatso tyhjä silloin? Niin. Ei se varmasti ole tyhjä vuoden kuluttua, mutta tietysti se, että me määrätietoisesti ajetaan sitä alas, niin se on tärkeää. Ja jotkut hedelmät kypsyy niin kuin hitaammin ja ehkä just tämä Ficolla on hyvä esimerkki siitä, että sitten kun aika on kypsä, sitten me myydään se. Että kuitenkin ajatellaan osakkeenomista ennemmin kuin miltä se niin kuin kosmeettisesti näyttää tuonne ulospäin. Eli yritetään saada jokaisesta sijoituksesta hyvä hinta. Ei me välttämättä, niin kuin, jos ajatellaan, että mikä on maksimaalinen hinta, niin siitä ei ole kysymys. Mutta hyvä hinta ja että me tiedetään, että se on hyvässä kunnossa se kohde, kun se myydään. Just näin. Sitten vielä noiden rahojen käytöstä ollaan aikaisemminkin puhuttu yritysjärjestelyistä ja muista, ja sä oot itsekin sanonut, jutut aikaisemmin strategiassa sanonut, että jos ette tekeksi sen rahalle käyttöön, niin se pitää palauttaa osakkeenomistajalle. Se on hyvin yksinkertainen yhtälö. Te olette viimeiset pari vuotta palauttanut osinkoa ihan reippaasti, mutta mitäs teille maistus omien osakkeiden ostot? Olette sitten miettinyt sitä yhtenä voitonjaon työkaluna? Sitähän nyt Helsingin pörssissä on viime vuosina nähty jonkin verran enemmän, mitä ehkä historiassa. Suomessa se on aika vähän käytetty työkalu kuitenkin. Joo, se on meillä se työkalupakissa ja ei ole käytetty sitä, sitten ilmoitetaan, jos tehdään, mutta ei me niin kuin, varmastikaan, ei se ole meille niin kuin semmoinen, että se on vain olemassa sen takia, että muutkin on laittanut tai ottanut niin kuin valtuutuksen, mutta ei ole nyt nähty aihetta vielä tehdä mitään siinä. Mutta olemme tietoisia, että se on työkalupakissa. Okei, se on hyvä, että se on siellä mukana. Kiitos Peter haastattelusta. Kiitos.